ennen kuin ammut, niin mietis tätä. Pusuhuuli ampui Krafti. Poliisi ampui miesmania pusuhuuli. Miesman ampui poliisi. Hei, top. Siis, sanos vielä. Siis, miten se oli se keskimmäinen? Okei, kuuntele nyt. Täällä on just oikea määrä aseita ja luoteja tämän jutun ratkaisemiseen. Haluatteko te jättää oman käyntikorttinne tähän läjään? Vittu. Tossa on kyllä pointsia.